mä nostan vesiperisin, että samalla kun mä menen ylös ja painan vähän polkimia, niin sä voit sypätä tähän kelukkeelle ja sitten rauhallisesti tästä kiivetä kyytti. Okei, pannaan käymään. Tällä tuulella ja tolleen, kun on yötä auki, niin otan vaan tosiaan.
tota, päästään. Ne puhuu vaan ruotsia täällä. Mä voin nyökkäillä niin kuin ymmärtäis. Se on ääni. Morjens! Jaa, morjens! Se olisi tullut vielä vähän pitemmälle. Siinä. Okei, hyppää tonne, niin saat narusta kiinni. Ja, oltiin ihan nopeita, eikö oltu? Mm. Tuli niin lyhyt rullausmatka kuin voi.